Kiitoksia oikein kovasti. Upeaa musiikkia meidän ihanilta nuorilta naisilta ja pitkään odotettu. Tämä lava ja sali on ollut jo pitkään hyvin täynnä. Täytyy myöntää, että tämä on jo monessa paikka, missä meidän rakas ehdokkaamme on käynyt ja joka puolella näyttää olevan tämä sama into ja reipas meininki. Eli pidemmittä puheita toivotetaan meidän presidenttiehdokkaamme numero 5, herra numero 5, Paavo Lipponen lavalle ja puolueen puheenjohtaja Jutta Urpilainen. Olkaa hyvä. Hienoa, eli aloitetaanko sillä tuossa äsken samalla kysymyksellä, että kampanja alkaa olla jo Paavo Lipponen aika lailla loppumetreillä näin ensimmäisen kierroksen osalta, mutta sinunhan osalta tämä jatkuu vielä. Mutta näin ensimmäisen kierroksen osalta, niin miltä tuntuu ja miltä on tuntunut tehdä tätä loistavaa kampanjaa? Oikein hyvältä. Tämähän on ollut meidän osaltamme, puhun nyt sosiaalidemokraattisen puolueen ehdokkaana, nousujohteista. Kyllä. Lähdettiin vähän hitaasti liikkeelle, mutta nyt ollaan liikkeelle todella. Kun tänään näemme siitä, että olette tulleet ja tervetuloa ja kiitos, että olette tulleet näin suurella joukolla tänne tänään. Tunnelma on korkealla ja nostetaan sitä vielä tänään niin, että huomenna se on sitten korkeimmillaan, kun mennään äänestämään. Että nythän tämä varsinaisesti tiivistyy tämä tilanne sillä tavalla, että gallupeista 5, siis numero 5, mutta kyllähän nämä mielipidetiedustelut nyt kertovat sen tärkeimmän asian, että tilanne on täysin auki. Se on täysin auki. On niin paljon epävarmoja äänestäjiä. Ja sitten näkyy myös se, että etukäteissuosikkikin on vaaravyöhykkeessä. Ja minä luen myöskin tätä niin, että jos ajatellaan, että toisella kierroksella halutaan todellinen presidentinvaali, niin kyllä minä olen ainoa, joka voi olla todellinen vastavoima. Ja kyllä me tarvitsemme oikeat presidentinvaalit, emmekä mitään läpihuutojuttua. Näinhän se on. Hyvä, Paavo! Ja sellainen me järjestetään huomenna. Juuri näin, ja täytyy nyt myöntää, olet aina loistava puheissasi, mutta varsinkin nämä viime viikon televisiotentit on ollut loistava esimerkki siitä, että Paavo on vedossa ja menee kovaa. Onko se näin, että sä oot parhaimmillaan silloin, kun on loppumetri edessä? Uinnissa se ainakin näkyy, mutta elämässä muutenkin ilmeisesti. No kyllä, tämä viimeinen altaan mitta on aina se ratkaiseva ja niin kuin sanotaan aina uimarit, että sitten nähdään, kun käsi on kaakelissa, että kierroksia lisää. Sillä tavalla minä muuten voitin eduskunnan uintimestaruuden Pertti Salolaista vastaan. Panin lopussa niin kovat kierrokset, että Pertsa jäi jälkeen. Näistä pitää, ja minulla ainakin on tämmöinen tuntuma koko ajan, että niin kuin näissä keskusteluissa niin pitäisi saada niin kuin enemmän irti ja vähän irrotella ja kunnon keskustelua aikaan. Mä olen tyytyväinen varsinkin tuohon mainostelevision suureen vaalikeskusteluun, että siinä oli sellaista rytmiä ja niin kuin pitää vähän niin kuin sananvaihtoa ja sitten pitää kestää paineita. Tästähän on myös kysymys, että kenellä tämä kantti riittää loppuun asti ja näyttää vähän siltä, että aivan kaikilla ei näillä muilla ehdokkailla riitä. Että lisää vaan. Ja kun sanotaan, että minulla on mukaan jotain vaikeuksia medioiden kanssa, niin minä eniten tykkään semmoisista tilanteista haastatteluissa, joissa oikein tykitetään. Niin silloin on kiva vastata. Mutta näin pitää panna meitä tiukalle ja näin on tässä ollut ja siitähän se tunnelma nousee. Juuri näin, ja olet vahvasti nostanut oikeudenmukaisuusteeman esille tässä koko kampanjan aikana. Se on meille suomalaisille tietenkin valtavan tärkeä asia. Miksi juuri oikeudenmukaisuus?
miksi se puhuttelee nimenomaan näinä hetkinä? No se on nyt juuri tärkeää, kun taloudessa on vaikeuksia. Sitten nähdään, että jotkut vetävät suuria eläkkeitä ja suuria palkkioita samaan aikaan, kun heidän firmoistaan pannaan kansaa kävelemään, työntekijöitä kävelemään. Tuloerot ovat kasvaneet. Ja minusta on todella hyvä, että olen erittäin iloinen siitä, että Jutta Urpilaisen johdolla sosiaalidemokraatit ovat palanneet hallitusvastuuseen, ja se on heti näkynyt siinä, että perusturvaa parannetaan. Lähdetään tosissaan nuorisotyöttömyyttä vähentämään, syrjäytymistä, ja tuodaan sitten sitä oikeudenmukaisuutta sillä tavalla, että ne joilla on varaa, niin osallistuvat sitten vahvemmin taakan kantamiseen. Ja sitten kun tehdään ratkaisuja, niin ei vaan leikata, vaan haetaan myöskin kasvua talouteen, työllisyyttä. Ja sitten minä presidenttinä rohkaisisin hallitusta tekemään sitten niitä päätöksiä, joilla turvataan sitten jo nykyisten ihmisten ja meidän lastemme ja lastenlastemme palvelut, kun ihmiset vanhenevat. Kaikki tämä voidaan kustantaa. Ja tässä minä luotan kyllä Jutta Urpilaiseen ja jopa tähän hallitukseenkin. Ja tästä saa aplodeja, kyllä. Täällä saa taputtaa. Tästä tulikin Jutta Urpilaiselle. Paavo Lipponen nosti esiin tarmokasta työtäsi hallituksessa, mutta mitä sinä sanot tästä oikeudenmukaisuusteemasta? Oikeudenmukaisuus ei ole vain hyvien aikojen arvo, vaan kyllä oikeudenmukaisuutta tarvitaan erityisesti tällaisina aikoina, jolloin joudumme tekemään vaikeita ja kipeitäkin päätöksiä, jotta Suomen velkaantuminen voidaan pysäyttää. Mä olin hyvin iloinen siitä, että Paavo Lipponen käytti rohkean puheenvuoron 2 viikkoa sitten, kun hän totesi, että suurituloisten, rikkaiden verotusta Suomessa pitäisi kiristää. Koska kyllähän se näin on, että meidän pitää pitää tämä yhteiskunta eheänä, huolehtia siitä, että jokaisella on paikka suomalaisessa yhteiskunnassa. Ja myös ne, jotka ovat menestyneitä, jotka ovat vahvoja ja varakkaita, ottavat isomman osan kantaakseen tästä yhteiskunnasta ja myöskin laman laskusta, koska he siihen kykenevät. Se on sitä oikeudenmukaisuutta, jota tässä ajassa enemmän tarvitaan. Ja minusta presidentti arvojohtajana toivoisin, että hän olisi juuri tämän kaltaisten puheenvuorojen käyttäjä ja sitä kautta ohjaisi yhteiskunnallista ilmapiiriä siihen suuntaan, että oikeudenmukaisuus saisi suuremman jalansijan myöskin Suomesta. Paavo Lipposen ulkopoliittista osaamista ei vain arvosteta Suomessa, mutta laajasti myöskin maailmalla. Ja kaiken nähnyt Pariisin kirjeenvaihtaja Helena Petäistö muun muassa kertoo tässä tuoreessa Suomen Kuvalehdessä arvostavansa erityisesti Monsieur Lipposta ja rinnastaa Paavo Lipposen maailman suuriin johtajiin. Mikä on sinun mielestäsi, Jutta Urpilainen, Paavon suurimpia vahvuuksia nimenomaan tässä ulkopolitiikassa? Mulla on ollut mahdollisuus työskennellä nyt 8 kuukautta hallituksen ulko- ja turvallisuuspoliittisessa ministerivaliokunnassa ja nähdä hyvin konkreettisesti, miten iso rooli tasavallan presidentillä on ulko- ja turvallisuuspolitiikassa. Hän konkreettisesti johtaa sitä yhteistoiminnassa hallituksen kanssa. Ja kyllä tämä kokemuksenikin on vahvistanut sen käsityksen, että ei presidentin paikka ole mikään ulkopolitiikan harjoittelijan paikka, vaan kyllä presidentin tehtävä ja paikka on nimenomaan ulkopolitiikan osaajan ja ammattilaisen paikka. Sellaisen henkilön, joka pystyy näkemään, mitä tässä maailmassa tapahtuu, analysoimaan sitä, tekemään siitä johtopäätöksiä. Nyt kun elämme arabikevättä Pohjois-Afrikassa, me näemme, kuinka nousevat taloudet, Kiina, Intia, Brasilia voimistuvat. Ja ylipäänsä tämä valtasuhde ja valtatasapaino maailmassa on muuttumassa. Ja jos katsoo näiden ehdokkaiden kokemusta ja elämän taipaletta, niin Paavo Lipponen on täysin omassa sarjassaan ulkopoliittisena osaajana. Ja tästä syystä
en yhtään ihmettele, että Helena Petäjistö, arvostettu toimittaja, on tuon puheenvuoron käyttänyt, koska minä menin ensimmäiseen valtiovarainministerin kokoukseeni heinäkuussa, niin ensimmäinen kysymys, jota minulle esitettiin muun muassa Luxemburgin pääministerin Jean-Claude Junckerin toimesta, oli, että mitä sille Paavo Lipposelle kuuluu? Eli Paavo tunnetaan myöskin Euroopassa, hänellä on hyvät verkostot, hän on kielitaitoinen, osaava ja tästä syystä paras henkilö ulkopolitiikan johtajaksi. Kyllä. Miltäs Paavo kehut tuntuu? Sä et niitä ihan herkästi ota vastaan, mutta nyt kun niitä tulee roppakaupalle, niin miltä tuntuu, kun kehutaan hyvinkin laajasti ja todella arvostetusti? Kiitos paljon Jutalle ja Helena Petäjistölle, joka toimii tuolla Pariisissa. Ja siellähän olen paljon käynyt nyt viime vuosina, vaikka en ole aktiivi politiikassa, eli olen Pariisissa toimivan Notre Dame-instituutin tällaisen ikään kuin hallintoneuvoston jäsen. Ja siellähän on muun muassa näiden ystävieni joukossa sellaisia kuin Mario Monti, joka tuli pääministeriksi sopivasti. Ja muistan tuossa, kun viimeksi hänet tapasin nyt muutama kuukausi sitten, niin sanoin hänelle, tai esitin toivomuksen, että ottaisi vastuun Italiasta. Ja hän oli silloin hyvin epäileväinen, mutta sieltä se kutsu tuli sitten Mario Montille. Häntä kunnioitan suuresti ja tämä Jean-Claude Juncker, joka on myös Luxemburgin pääministeri, niin on parhaita kavereitani, että kävin siellä tässä joku vuosi sitten, kun oli esillä tämä Euroopan unionin niin sanottu presidentin virka, niin minulle entiselle puhemiehelle hän järjesti poliisi tämmöisen moottoripyörä saattueen autolla, että tämmöisiä. Mutta minusta on tärkeintä se, että katsotaan eteenpäin näissä asioissa ja hyvin konkreettisesti. Ja nyt haluaisin tuoda yhden asian, jossa minä olen saanut jotakin aikaan, joka on hyvin ajankohtainen. Eli minä aikanaan tein aloitteen pohjoisen ulottuvuuden politiikan perustamisesta Euroopan unionille. Niin tapahtui. Perustettiin ensimmäisenä ympäristökumppanuus. Ja sen tuloksena on investoitu Venäjälle tuohon meidän lähialueellemme 3 miljardia euroa nimenomaan vedenpuhdistamoihin eri kaupungeissa. Ja Pietarin laitos on niistä suurin, niin että Pietarin jätevesistä puhdistetaan melkein 100% kohta. Ja arvatkaapas mitä. Kun minä kuulin tästä Kingisepin tapauksesta, niin minä soitin tälle hyvin tuntemallani suomalaiselle virkamiehelle, joka Euroopan jälleenrakennuspankissa koordinoi näitä ympäristöhankkeita Venäjällä. Tästä Kingisepin tapauksesta, kun siellä on näitä fosforipäästöjä, niin hän sanoi, että no minä olen juuri tulossa Kingiseppistä, koska siellä on pohjoisen ulottuvuuden vedenpuhdistamohanke parhaillaan. Ja sitten sain häneltä hyviä neuvoja siitä, että miten tämä Kingisepin tapaus voitaisiin hoitaa. Eli minä tunnen nämä asiat ja jos Putinista nyt tulee presidentti, sehän on hieman epävarmempaa nyt, niin sanoisin hänelle, jos minusta tulisi, niin sanoisin hänelle, että kyllä me voimme vaikka auttaakin, mutta eikö nyt presidentti voisi mennä tälle oligarkille sanomaan, joka siellä tätä firmaa hoitaa, että panepa asiat kuntoon. Näinhän sitä pitää, näin nämä asiat toimivat. Pitää olla aloitteellinen, meillä on ideoita ja me viemme asioita eteenpäin. Olemme nostaneet ympäristöasiat tällä tavalla Venäjän niin kuin jollekin asialistalle sinne lähemmäksi kärkeä. Kun minä tulin pääministeriksi, niin ympäristöasiat eivät olleet siis lähelläkään mitään listaa Venäjällä. Tämä on se Suomen rooli, mitä Suomi voi
voi rakentavasti unionissa suhteessa Venäjään. Me olemme näyttäneet, että me saamme jotain aikaa. Ihan varmasti, ja parempaa korttia avainta maailmalle ei voikaan toivoa. Tästä puheen ollen meillä on suurin osa suomalaisista vielä äänestämättä, ja huomenna se äänioikeuden toivottavasti joka ikinen meistä käyttää. Mikä on teidän loppukiriviesti suomalaisille? No, suomalaisethan arvostavat presidenttiinstituutiota. Halutaan sellainen ihminen, joka on kansakunnan keulakuva, mutta jolla on myös tehtävä ja olla kansalaisten asiamies tai nainen, johtaa ulkopolitiikkaa. Ja silloin pitää olla tietysti jotain kokemusta ja näyttöä. Mutta nimenomaan kysymys tästä tehtävästä, että minä olen lähtenyt tähän sen takia, että minä olen nähnyt niin sanotusti mission. Suomen aseman turvaaminen maailmalla, se, että me olemme Euroopassa mukana ratkaisemassa ongelmia, kun olemme siitä riippuvaisia, ja että täällä kotimaassa tämä hyvä yhteiskunta kestää, ihmisten yhteenkuuluvaisuus, se, että vähemmistöjen oikeuksia puolustetaan ja sitten kannetaan huolta lähimmäisestä kaikin tavoin. Tässä hengessä olen ehdokkaana ja huomenna, ei kun vaan sitten äänestämään, näytetään niille. Miljoona suomalaista miettii vielä kuumeisesti, että kuka on minun ehdokkaani ja ketä huomenna äänestää. Huomenna äänestetään arvovaaleissa. Huomenna otetaan kantaa siihen, että millä arvoilla ja mihin suuntaan Suomea seuraavat 6 vuotta kehitetään. Ja meidän arvomme on oikeudenmukaisuus. Me haluamme lisää oikeudenmukaisuutta Suomeen, me haluamme lisää yhteistyötä, sopimisen henkeä ja ennen kaikkea me haluamme sitä, että meillä on jatkossakin sellainen presidentti, joka jatkaa edellisten presidenttien Ahtisaaren ja Halosen hienoa työtä ulko- ja turvallisuuspolitiikassa, jatkaa presidenttinä, jonka kehtaa lähettää maailmalle, koska tiedämme, että hän siellä pärjää. Oli kysymyksessä Vladimir Putin, Medvedev tai Kiinan keisari. Ja tästä syystä, ystävät, olen vakuuttunut siitä, että kun huomenna sinne äänestyskoppeihin mennään, niin käy samalla lailla kuin eduskuntavaaleissa keväällä. Silloinkin gallupit näytti demareille, että ei ihan sinne kärkisijoille tultaisi yltämään, mutta toisin kävi. Kansa puhui, kansa valitsi itsellensä edustajat ja sosiaalidemokraatit nousivat toiseksi suurimmaksi puolueeksi ja hallitusvastuuseen. Ja niin kuin Paavo sanoi, politiikan suunta muuttui. Ja tätä samaa oikeudenmukaisuutta uskon ihmisten myöskin huomenna kannattavan ja sen takia toivon, että jaksamme tehdä vaalityötä tämän ja huomisen päivän ja huomenna sitten gallupit kukistetaan ja oikeudenmukaisuus ja Paavo voittavat ja saamme jännittävän toisen kierroksen ja sittenhän peli on muuten ihan auki. Koska kun toinen kierros alkaa, niin tilanne muuttuu täysin ja sen takia meidän kannattaa tsempata kovasti, koska kaikki on vielä mahdollista. Hienoa. Kiitoksia oikein kovasti Jutta Urpilainen ja Paavo Lipponen. Mä oon monessa tilaisuudessa tässä kiertänyt ja käynyt ja mua on hirveän monesti tehnyt mieli tehdä tätä, mutta mä en ole sitten kehdannut oikein. Mutta koska me kaikki tiedämme, että Paavo Lipposella on numero 5 ja toivottavasti se jokainen raapustaa huomenna myöskin sinne äänestyslapulle, niin yläpemma. Kiitoksia kovasti ja jatketaan. Meillä on vielä päiväaikaa ja oikein hyvää lauantai-iltapäivää teille kaikille.